Hyvät Inderes TV:n katsojat, tervetuloa tänne toimitusjohtajan haastatteluun. Meillähän oli Innofactorin tuloslive tuossa aamulla ja jatketaan vähän samoilla teemoilla täällä, mutta nyt tietenkin toimitusjohtajan kanssa. Tervetuloa Sami haastatteluun sieltä Seattleista taas kerran. Kiitoksia, kiitoksia. Täällä ollaan Microsoftin pääkonttorilla tutustumassa taas uusiin tekoälyratkaisuihin ja oppimassa lisää ja myymässä asiakkaille ratkaisuja. Eli tosi relevantti ja hieno tilanne ja paikka olla tällä hetkellä. No niin, hieno homma. Ja mukava kuulla, että siellä taas uusia tuotteita tulossa. Ehkä aloitetaan nyt vaikka kevyesti tässä sitten siitä, mitä tuosta aamulla LinkedInillä tuloslivessäkin sanoin, että bongasin, että Innofactor GPT Agents, tämä on joku teidän uusi ratkaisu, niin haluaisitko lyhyesti kertoa siitä ja sitten mitä muuta näistä Microsoftin tekoälyratkaisusta siellä on opittu tällä matkalla? Joo, tosi mielenkiintoista ollut täällä. Ehkä mä aloitan siitä lopusta, koska se on se ehkä kaikista innostavia. Eli kyllä tämä tekoäly on viety niin kuin jo niin pitkälle, ei vielä näissä kaupallisissa ratkaisuissa, että käytännössä esimerkiksi pystytään tekoälylle nauhoittamaan sun oma puhe ja se pystyy kuvaamaan sut silleen, että te ette voi oikeasti tietää tällä hetkellä, että puhunko mä tässä oikeasti ihmisenä vai olisiko mä tekoälyn tuottama avatar, joka käyttää vaan mun ääntä hyväkseni. Eli tämä menee ihan huikeata vauhtia eteenpäin, tämä muuttaa maailmaa niin kuin todella paljon. No, mutta jos palataan takaisin siihen sun alkuperäiseen ensimmäiseen kysymykseen tässä GPT Agencystä, Innofactor GPT Agencystä, niin se peruslähtökohta ehkä, mikä on hyvä niin kuin se taustaa tunnistaa, että Microsoftin tekoälyä voidaan käyttää ja tulisikin käyttää ehkä kahdella eri tavalla. Toinen on tämä Copilot-lähestymistapa, joka tuo yksittäiset työntekijälle hänen työsuorituksiinsa liittyvää apua. Se on kuukausihinnoiteltu tietyllä kuukausihinnalla, ja se on yhdistetty esimerkiksi Microsoft 365 ratkaisuun täysin, että sillä pystyy Teamsia tai Outlookia tai Wordia tai PowerPointia käyttää ja Exceliä ja niin edelleen. Eli se on niin kuin oma asiansa, mutta sen rinnalla jokaisen organisaation olisi hyvä myös miettiä niitä tiettyjä vähän monimutkaisempia prosesseja, joita moni henkilö tekee, johon vaaditaan ehkä sitten vähän monimutkaisemmin teknistä asiaa, system promptia pidemmälle, opettaa sitä tekoälyä ja niin edelleen. Ja silloin käytetään teknologisesti Azure OpenAIta, joka menee tänne GPT-moottoriin tavallaan räätälöidyn systeemin kautta, ja se Innofactor GPT Agents, joka me ollaan tehty, niin sen idea on tavallaan tuotteista ja tehdä sellainen tuote siitä osuudesta, millä käytetään sitä OpenAIta, jolloin se on kustannustehokkaampaa ja varmempaa ja saadaan nopeammin projektit vietyä asiakkaille ja niin edelleen. Nähdään siinä niin kuin tosi mielenkiintoinen markkina nyt ja tulevaisuudessa myös tämän asian osalta. Sitten jos mennään itse raporttiin, niin nythän kerroitte tänään hyvät Q4-luvut, ja oikeastaan voi sanoa, että jos minä nyt sanon analyytikon näkökulmasta tähän eka, niin hyvä lopetus ja hyvä koko vuosihan toi oli oikeastaan, vai mitä olette itse mieltä, ja mitkä teidän mielestä oli tuon Q4 ja koko vuoden pääkohdat? Kiitoksia. No, oliko se nyt hyvä vai ei? Kyllä meillä on tavoitteena niin kuin tälle vuodelle ja tälle Q4:llekin kyllä niin kuin pikkusen kovemmat luvut. Mutta markkina oli tosi haastava. Se kääntyi siinä heti Q2 aikana ja jatkui niin kuin haastavana koko loppuvuoden. Eli varmaan tuo suoritus on ihan kohtuullisen hyvä, jos huomioidaan tämä markkinatilanne. Eli Q4 tehtiin liikevaihtoa 21,9 miljoonaa euroa, jossa kasvua oli 6,8%. Ja se tietenkään Q4 kasvu ei ollut enää samaa luokkaa kuin koko vuonna, ja se on vähän jäi toki harmittamaan. Ja sitten kannattavuus oli kohtuullisen hyvällä tasolla Q4 13,1%, 2,9 miljoonaa euroa käyttökatetta, eli ihan ok. Ja tilauskanta, no se vähän laski, mutta se oli ehkä enemmän tekninen syy, miksi se laski, koska me muutettiin vähän raportointikäytäntöä ton suhteen.
Eli me otettiin käyttöön myös semmoinen puitesopimuskanta, ja osa siirtyi sinne. Eli tuossa nyt on tuommoinen 5% lasku, 71,6 miljoonaa euroa, mutta siitä nyt ei kenenkään kannata sinänsä huolestua. Ja sitten jos taas katsotaan koko vuoden kasvua, 12,8% tässä markkinatilanteessa, varsin ok. Ja siellä kuitenkin niin orgaaninenkin kasvu oli lähemmäs 10%. Eli siinä mielessä varsin hyvä tilanne, ja päästiin ensimmäisen kerran yli 80 miljoonaa euroa, että siitä tietenkin pitää olla tyytyväinen. Ja käyttökatepuolella ensimmäisen kerran yli 9 miljoonaa euroa käyttökatteeseen, ja ainakaan niin kuin operatiivisesti, ja sielläkin käyttökate oli 16,6% kasvussa. Toki se olisi voinut olla pikkusen parempi niin kuin käyttökateprosentti, kun se oli vain 11,3, niin olisi se nyt voinut parempi tietenkin olla, mutta olosuhteet huomioiden, niin varmaan analyytikon analyysi on ihan oikea sen suhteen, että ihan kohtuullisen hyvä kuitenkin suoritus viime vuodelta. Sitten seuraavaksi tyypillisellä tapaa, niin mielellään kuultaisiin noin maakohtaiset kommentit, niin voitko kertoa taas, että miten näissä eri maissa nyt selviydyttiin ja mentiin kuunnellussa aikana? No se on nyt hyvin lyhyesti tässä sanottu. Suomessa meni varsin hyvin ja muualla varsin huonosti. No kyllä siellä nyt niin kuin Norjassa taisi olla vähän kasvua niin kuin paikallisessa valuutassa ja muuta, mutta tässä nelosella nämä mitkään muu maa ei sitten pystynyt kannattavaan suoritukseen, joka oli tietenkin varsin harmittava, mutta markkinatilanne on haastava ja se näkyy erityisesti noissa maissa, missä ollaan kohtuu pieniä, niin ne haasteet näkyy sitten valitettavasti vielä isommin. No sitten ehkä jos siirrytään siihen ehkä mielenkiintoisempaan tällä hetkellä ja positiiviseen asiaan, eli nyt aloitte avaamaan myöskin ratkaisualueita, ja tämä on mielenkiintoista, sen takia saadaan taas niin kuin uusia näkökulmia, mistä katsoa ja seurata yhtiötä, niin kertoisitko hieman no ehkä näistä uusista ratkaisualueista, mitkä ei nyt sinänsä ole uusia, mutta että mitkä nämä oli, mutta ehkä enemmänkin, että miten ne sitten kehittynyt Q4 ja lyhyesti vaikka koko vuoden aikana myöskin. Joo, mielellään kiitoksia. Nähdään sillä, ja tätä on pyydetty meiltä jonnin verran, että pystyttäisiin avaamaan vähän tätä niin kuin eri ratkaisualueiden lukuja, jotta analytikot pystyisivät paremmin analysoimaan ja sijoittajat pystyisivät paremmin ymmärtämään bisnestä ja miettimään yrityksen arvoja. Tosi mielellään ilman muuta avataan, että pystytään niin kuin tuottamaan tämän tyyppistä informaatiota. Me ollaan jaettu tämä nyt 4 suunnilleen yhtä isoon, tuommoisen noin 20 miljoonaa euron liikevaihtoon olevaan ratkaisualueeseen, josta ensimmäinen on digitaaliset palvelut. Se on koodausta käytännössä eri tavoin, mutta usein pilvessä ja muuta siinä myydään, varsinkin Suomessa, niin yleensä aina semmoinen joku tiimi muutamasta hengestä, vähän alle 10 henkeä asiakkaalle, ja sitten ne tekee siellä niin jonkunlaista ratkaisua ja koodausta. Ja tässä liiketoimintaratkaisualueessa oli niin kuin ihan miellyttävää kasvua. Siellä tuli kasvuna 17,9% kasvua, ja kannattavuuskin oli 16,6%, eli siinä mielessä niin kuin varsin hyvin kannattava ja kasvava liiketoiminta, ei mitään pahaa sanottavaa. Sitten tämä liiketoimintaratkaisut, joka taas on hyvin tuotepohjaista Microsoft Dynamics-tuotteisiin lähtökohtaisesti perustuva, ja siellä meillä on myös se oma MMS-ratkaisu siellä Ruotsin puolella, niin täällä taas sitten oli vähän enemmän haasteita, että kasvu oli, pientä kasvua 0,5%, mutta käytännössä 0 kasvua, ja sitten tämä ratkaisualue oli jopa tappiolla 2% verran. Ja tämä ei tietenkään ole semmoinen tavoitetila, mitä halutaan, ja vaikka me nyt ei ohjata meidän liiketoimintaa suoraan niiden ratkaisualueiden kautta, niin toki pyritään löytämään tähän semmoisia ratkaisuja, että tuo kannattavuus saataisiin kuntoon, ja tuo liiketoiminta-alue, tämä ratkaisualue
saataisiin myös kasvamaan. No sitten taas tämä tiedon ja asianhallinta, joka perustuu pääosin tähän meidän omaan Dynasty-tuotteeseen, niin tämä nyt sitten oli erittäin pirteä ja hyvä suoritus vuonna 2023, eli täällä oli kasvua melkein 30%, 27,9%, eli tosi mainio kasvu. Ja täällähän pääosa tulee bisneksestä tuossa SaaS-liikevaihdosta ja lisenssiliikevaihdosta, eli se on vähän toisen tyyppistä. Ja kannattavuuskin oli 24,2%, vaikka siellä tuotekehitysmenoja oli yli 4 miljoonaa euroa, 20,7%. Että jos noin tuotekehitysmenot ei olisi kuluina vähennetty, niin se kannattavuushan olisi jo siellä reilusti yli 40%, ja tilauskantakin on varsin hyvä. Eli toi on se ehkä meidän sitten noista parhaiten menestynyt viime vuonna. Sitten pilvidata, moderni työ ja tietoturva, se on isoin noista ratkaisualueista. Se oli kuitenkin kasvu 8,6%, eli ihan mukavaa kasvua sinänsä, mutta sitten kannattavuudessa on haasteita, ei päästä siihen, jos sanotaan semmoinen niin kuin 10% kannattavuustaso olisi semmoinen niin kuin ehdoton minimitaso, oli silloin 6,6%, vaan että siellä nyt sitten kannattavuuden suhteen niin kuin, pitää tehdä töitä. Se on tietenkin laaja osa-alue, siellä on niin kuin sitä pilvi-infrastruktuuria, sieltä löytyy homma, sieltä löytyy tekoälyä tai modernin työn tukemista ja tietoturvaa, että se on niin kuin tosi laaja repertuaari. Mutta tietenkin hyvä puoli tuossa on se, että se tekoäly on siellä niin kuin tosi isossa osassa. Toki näissä kaikissa meidän muissakin jutuissa, mutta uskotaan, että sitä kautta varsinkin sieltä löytyy niin kuin lisää myytävää ja hyvää liiketoimintaa. Sitten seuraavaksi ehkä tämmöiseen pieneen asiaan, mutta ihan relevanttiin niin kuin indikaattoriin, eli niin kuin tilauskantaan. Ja siinä te vähän kirjautumismenetelmää niin kuin, muutitte nyt tällä vuodella, että kirjaatte vähemmän siihen tilauskantaan, mutta ette kuitenkaan tavallaan vertailukauteen, niin voitko hieman tai avata sitä lisää, että paljonko tämä olisi ollut vanhalla kirjautumismenetelmällä, jotta me saadaan indikaatiota, että mihin suuntaan tämä niin kuin tilauskanta tavallaan on liikkumassa? No, mä en nyt valitettavasti ihan tarkkaa lukua tuossa ole, eikä se ei ollut ihan niin suoraviivaisesti laskettavissa, mutta jos se nyt oli noin 5% lasku suunnilleen tuossa tilauskannassa, niin ehkä se olisi ollut se 5%, mutta miinusmerkin sijaan plussa, jos tämmöistä muutosta ei olisi tehty. Et suunnilleen tuolla tavalla ehkä meni. Joo, no sit sen ymmärtää paremmin, koska kun sanoitte ainakin tuossa aikaisemmin Q4 tilaisuudessa, että myynti Q4 oli hyvää, niin Joo. Myynti oli ehdottoman hyvää. Se toki perustui aika pitkälle niin kuin, tämmöisiin asiakassopimusten jatkamisiin ja muihin tämmöisiin, mutta joka tapauksessa oli lähes ennätyksellinen myynti tuolla Q4. Eli jos niin kuin Q2 ja Q3 oli myynnin osalta hyvinkin haasteellisia, niin Q4 sitten taas pystyttiin niin kuin ylittämään meidän tavoitteet. Mehän ollaan nyt teidän kanssa ja sektorin muiden yhtiöiden kanssa ja uutisissa paljon puhuttu markkinatilanteessa. Markkinatilannehan nyt tietenkin kiinnostaa todella paljon tällä hetkellä. Niin voisitko, ei tarvitse tai lyhyesti, tai ne, mitä sun mielestä on relevantteja muutoksia, niin hieman tuosta markkinatilanteesta ja sitten vielä lopuksi Innofactorin näkymistä, mitkä ne ovat tälle vuodelle. Joo. No jos lähdetään siitä, että kyllähän se säästöpaineita tuntuu olevan niin kuin sekä julkishallinnolla että yrityspuolella, vähän eri syistä ehkä johtuen, mutta se on ehkä se yleinen trendi. No säästää voi kahdella tavalla, joko säästää IT-kustannuksista, esimerkiksi jos sulla on 7 hengen tiimi, niin sä sanotkin, että mä en ota enää 6 hengen tiimin tekemään jotain tai niin edelleen. Tai sitten vaihtoehtoisesti säästää hankkimalla IT:tä, jolloin se säästö tulee muualla sen IT:n aiheuttaman niin kuin toiminnan tehostumisen kautta ja automatisoinnin tai tänä päivänä aika pitkälle tekoälyn kautta. Ja asiakkaat on valinnut ehkä jomman kumman tai jopa kummankin tie. Voi olla, että ne haluaa joistakin tämmöisistä perusjutuista niin kuin vähentää kustannuksia, että ne osittain sen takia voi sitten taas investoida esimerkiksi tekoäly, joka
helposti sitten monta kymmentä prosenttia kuitenkin niin, ö, tehostaa ihmisten työskentelyä. Eli tässä on niin kuin tiettyä haastetta asiakaskunnassa, mutta toisaalta tiettyä myös positiivista kehitystä. Ja miten tämä näkyy sitten, niin on tämä nyt näkynyt silleen, että ne kaikista pahimmat ja halvimmat hinnat on vähän niin kuin jäänyt ehkä taakse. Että toi hintakehitys on menossa takaisin normaaliksi, mutta on se edelleen niin kuin aika halpaa ja aika kova kilpailu, että ei se ole läheskään samaa, mikä oli vuosi sitten, että siinä mielessä ollaan edelleen niin kuin haastavassa tilanteessa, mutta suunta on niin kuin ainakin näin toimittajan näkökulmasta niin kuin sitten niin kuin oikean suuntainen, mihin mennään. No mikä meidän sitten niin markkina-asema ja kilpailukyky on, niin sitä koitetaan täältä esimerkiksi täältä Redmondista, Microsoftin pääkonttorista, sieltä alueelta hakea, että kyllä me niin kuin nähdään se, että Microsoft kuitenkin on käytännössä isoin IT-yritys, 30 miljardia vuodessa panee pelkkään tuotekehitykseen ja ehdoton johtaja tällä hetkellä generatiivisessa tekoälyssä, niin kyllä mun mielestä on niin kuin mahtavaa olla Microsoftin kumppani ja kyllä mä uskoisin, että tästä ainakin jossain määrin on meille niin kuin iloa ja hyötyä myös sitten, että pystytään tämän kautta voittamaan uusia asiakkuuksia. Täällä tulee aivan uskomattoman hienoja juttuja ja tietenkin tämä tuloksen julkistaminen, tilinpäätöstiedotteen julkistaminen on tärkeä asia, mutta en malttanut kuitenkaan olla tänne menemättä, kun näin, että se liiketoiminnan hyöty on niin valtava olla täällä paikalla ja jutella niiden Microsoftin johtajien kanssa ja ymmärtää, mihin mennään ja koittaa pysyä edes jollakin tavalla siinä muutoksessa ja vauhdissa sitten mukana. Joo, mukava kuulla, mukava kuulla. Loppuun vielä, hei, voisitko Sami kertoa lyhyesti tätä ohjeistuksesta ja mitä on, jos sinulla on lisää kommentoitavaa siihen, että mitä olet mieltä, että mitkä on, missä pitää onnistua tai onko siinä riskejä sun mielestä minkälaisia? No, meidän ohjeistus on se, että meidän liikevaihto kasvaa ja käyttökate kasvaa. No tietenkin aina pitää onnistua, aina liiketoiminnassa on riskejä, en mä nyt sitä niin kuin kiistä, mutta kyllä me nyt vahvasti uskotaan, että me pystytään vuonna 2024 tekemään enemmän liikevaihtoa kuin tehtiin vuonna 2023 ja tekemään enemmän käyttökatetta kuin tehtiin vuonna 2023. Et meillähän niin esimerkiksi nyt toi lisenssi- ja SaaS-osuus nousi tosi merkittävästi, se on 31,5% jo tässä vaiheessa ja sehän tuo tietenkin sitten siihen tietyllä tavalla myös helpotusta, kun kohta jo kolmasosa toivottavasti meidän niin liikevaihdosta tulee Manulle illallinen annettuna joka vuoden alussa. Toki tietenkin osa tulee tilauskannankin kautta annettuna, mutta tavallaan, että se mitä enemmän päästään ja enemmän tulee sitä jatkuvaa liikevaihtoa, niin sitä helpompihan se sitten on tietenkin myös kasvaa ja se mahdollistaa myös kannattavampaa liiketoimintaa. Kiitos paljon Sami kommenteista ja tsemppiä sinne Seattleen ja Kiitoksia. Q1 viimeistään sitten uudestaan. Näin tehdään. Kiitos kaikille ja kiitos kaikille sijoittajille, jotka ovat olleet tässä matkalla mukana ja toivotaan, että matka jatkuu suotuisasti myös eteenpäin. Näillä mennään.